Moikka, meillä on hyviä uutisia. Nokialta kajahtaa, tulee uusi tuote. FurCobra Pro. Karvakavun tekijöiltä Nokialta tämä. Eli nyt siihen aikaisempiin karvakamuun, mikä oli ensimmäinen meidän tuote, niin mehän ollaan kuunneltu asiakkaita aika paljon ja tehty vielä mahdottomasta mahdollinen vielä kerran ja uudestaan. Tässä on kun karvakamusta aina puhuttiin, että tää onko siihen kahvaa, kun täytyisi saada paremmin kiinni. Tehtiin tää tälleen, suunniteltiin, että tästä saa 360. Tässä on grippi ympäriinsä. Ja tästä saa tosi hyvän otteen, tämmöisen kämmenotteen, millä saadaan hommat hoidettua. Ja sitten se, mikä tässä kaikista parasta ja uutta on se, että tässä on 2 eri terätyyppiä. Eli on tämä tupla kitkaterä ja tripla paineterä, joka täällä. Ja nyt mitä sitä tuo sitten tullessa on se, kun erilaisia karvalaatuja erilaisilla pinnoilla, niin tällä me saadaan niin kuin kokonaisvaltaisemmin ja helpommin hommat tehtyä. Ja tässä on hyvä esimerkki. Tässä on pientä karvaa, sitten on vähän pidempää karvaa samassa. Ja jos et ole aikaisemmin nähnyt, miten joku tuote voi olla hyvä, niin katsos nyt. Mä vedän tripla paineterällä tästä. Kato. Tää on siis käsittämätöntä, miten tää tuote voi toimia näin hyvin. Tää on pikkusen isompi kooltaan. Sitä on kysytty, että saataisiko sitä pikkusen isommaksi, mutta kuitenkin sellainen, että se saat sen hyvin sitten mahtumaan eri paikkoihin, kissan raapimispuuhun, kaikkiin tätä ahtaisimpiin koloihin. Ja sitten se, että tämä menee sitten vaikka taskuun säilytykseen. Ja tää on edelleen helppo pestä raanan alla. Tästä vaan huljuttelet ja kuivaat pyyhkeeseen, niin se on aina sitten käyttövalmis. Ja pakkaus on hieno. Tää on niinku karvakamun ostajille, jotka on karvakamua aikaisemmin ostanut. Sillä on oma käyttäjäkuntansa, niin tässä on mainittuna tää ja ne tunnistaa tästä, että tää on tuote meiltä, täältä Nokialta kajahtaa jälleen. Ollaan yhteydessä.